Jeesus Kristus pystyy pelastamaan sinut helvetin tulesta. Ei ole taivaalla lausuttu muuta nimeä, jossa me voisimme pelastua, ja hän on Jeesus Kristus. On miljoonia teitä helvettiin, mutta tasan yksi tie taivaaseen. Se on Jeesus Kristus. Ja viimeisenä päivänä me kaikki joudutaan Kristuksen tuomioistuimeen eteen. Ja siellä meidät tuomitaan ja punnitaan. Onko Jeesus meidän syntemme sovittaja ja vapahtaja ja meidän Herramme ja meidän Jumalamme? Vai onko hän meidän ankara tuomarimme? Se riippuu sinun suhtautumisestasi Kristukseen. Eikä meidän pidä lähteä seuraamaan Jeesusta helvetin pelosta, vaan rakkaudesta Jumalaa. Me kaikki joudutaan aikanaan sille paikalle, jos me halutaan joutua. Että me ollaan syntisiä ihmisiä ja tarvitaan joka ikinen Jumalan armoa, myös uskovatkin. Me ei olla se pyhempiä tai parempia kuin ketkään muutkaan. Me ollaan kaikki syntisiä, tomua ja tuhkaa. Ja me tarvitaan Jumalan armoa joka ikinen päivä. Ja siksi me tarvitaankin Jeesusta joka ikinen hetki. Joka ikinen hengenveto meilläkin on Jumalan armoa. Me tarvitaan Jeesusta joka ikinen hetki. Hän on meidän syntemme sovittaja. Vain hänessä on iankaikkinen elämä. Niin kuin Jeesus on, että hän on tie, totuus ja elämä. Ei kukaan mene isän tykö muuta kuin Jeesuksen kautta.